Hei, mun esitys tänään on kotiuttua. Ihmiset voi kotiuttua tai mennä kotiin eri osastoilta. Kuinka nopeasti ne voi mennä kotiin, se riippuu hänen potilaan yleisestä tilanteesta ja potilaan elinolosuhteista. Yleensä nämä potilaat voi lähteä kotiin osastolta noin 1-3 päivää leikkauksen jälkeen. Ja sitten jos potilas on ollut päiväkirurgian osastolla, hän voi lähteä kotiin vaikka samaa päivä. Mutta sitten se riippuu hänen potilaan oloista. Jos potilas pitää se jäädä yöksi heräämisestä, hänen pitää lähteä se osastolle, mutta jos hän ei tarvitse jäädä yöllä tai se heräämön jälkeen se sairaalasta, hän voi lähteä kotiin vaikka samana päivänä. Ja sitä se päätökseen se tästä kotiutumisesta lääkäri se tekee ja lääkäri päättää, että se saako potilas lähteä kotiin vai jäädääkö seurantaa potilas siihen osastolla. Sitten meillä on päiväkirurginen kotiutumisesta, esimerkiksi päiväkirurgian. Ennen kuin se potilas lähtee kotiin, pitää hänen tilanne olla riittävän hyvä, että hän pääsee kotiin. Ja hoitaja käydään läpi potilaan kanssa kaikki sen kotiohjeet ja hoidon jatkoa ja se selvittää se suullisesti sekä kirjallisesti se ohjeet se antaa se potilaalle. Ja se pitää varmistaa, että se potilas on ymmärtänyt se kaikkia ja se nämä ohjeet. Jos potilas ei voi riittävän hyvä, eli se, hänellä ei ole hyvää vointia ja hän ei pärjää sitten leikkauksen jälkeen kotiin, siirretään hänet sinne vuodo-osastolle jatkohoito. Ja sitten se tuosta leikkauksen jälkeen 1-3 päivää se voi jäädä sinne leikkauksen se osastolla ja sen jälkeen hän lähtee kotiin. Siitä kotiutumisesta on se kriteeriä, että siellä se päiväkirurginen potilas pitää käydä läpi niitä kriteerit, että hän pääsee kotiin. Esimerkiksi niitä on se muun muassa verenpaine ja pulssi, pysyvä se vakavana ennen kotiutusta. Potilas on suunnattu kivut ja hallintaa niitä kivut, että se voi lievittää se niitä kivut lääkityksellä. Potilas ei ole pahoinvointia eikä voida hoitaa se hoitaa niillä lääkeillä, koska se vähän menee huonosti, että jos se potilas tulee huono olo ja pahoinvointia ja sitten pitää seurata hänen syömisestä ja juomisesta, että hän pystyy syödä ja juoda ihan normaalisti ja myös se potilas voi liikkua ihan hyvin ilman tukea ja apua, että se varmasti se hän pärjää itse. Ja se on tärkeää myös, että se potilas pystyy se virtsaamaan ihan normaalisti ennen kotiutumisesta. Potilas pitäisi olla siellä kotiutuessa joku aikuinen hänen kanssa, että se pysyy se seuraamaan hänen vointia leikkauksen jälkeen. Siitä se potilas, kun kotiutetaan, se on niitä lääkkeet, mitä hän on saanut leikkaussalissa, esimerkiksi niitä se propolia, mikä se nukutetaan se potilas. Ja siitä niitä se sivuvaikutus on niin, että hän ei pysty se ajamaan auto. Että se, jos potilas haluaa mennä kotiin, joku aikuinen pitää tulla hakemaan hänet tai se lähtee se kelataksilla kotiin. Että hän ei saa ajaa itse
autoja. Ja sitten pitää tarkistaa myös, että se niin kuin joku on, se niin kuin tulee hakemaan hänet, että se viedään se, niin kuin hänet kotiin ja sitten se niin kuin tarkistaa hänen vointia yön yli, että se ei tule semmoisia niin kuin ongelmia. Ja jos tarvii, voi soittaa siihen niin kuin hoitopaikkaan ja sinne niin kuin ensiapua, että tarvittaessa. Ja tuossa niin kuin ensimmäisen 24 tuntia aikana leikkauksen jälkeen ei saa hän ajaa autoja, koska se niitä sen niin kuin leikkauksen lääkityksen vuoksi se niin kuin aiheuttaa, että hän ei saa ajaa autoa. Ja sitten näitä niin kuin lääkkeellä voi olla negatiivisia vaikutuksia, reaktio ja vähän niin kuin niitä se niin kuin hänen kyky ja tarkkaavaisuus on se niin kuin heikentä. Heräämisestä eli heräämöstä, kun hän lähtee kotiin potilas pääsee kotiin 24 tunnin sisällä toipumusyksiköistä tai se päiväkirurginen kautta. Ja hän voidaan noudattaa päiväkirurginen määräämisen se niin kuin kriteeri, että se niin kuin käydään läpi niitä kriteerit ensin ja sitten niin hän lähtee kotiin. Ja sitten jos hän pääsee kotiin vuodeosastolta, se pitää katsoa se niin kuin toimenpiteen ja hyvinvointia, että se niin kuin ovat tärkeitä sitoutumisen kannalta siihen niin kotoutumiseen. Ennen kotikäyntiä niin saa reseptiä ja kotihoitoon ja määräyksiä ja seurataan hänen tarkastukseen, eli se niin jatkostaa mitä pitää niin tehdä ja onko hänellä on niin jotain se niin aikaa pitää tulla tarkastus siihen leikkauksen jälkeen. Ja sitten se niin sairaala järjestää kaikki näitä hoitopaikat, jatkohoitoa ja kuljetusta varten, että siitä se niin kuin, ei voi se niin kuin vain lähteä se niin kuin kotiin näin. Että se niin kuin ne pitää niin kuin, samalla lailla kuin se niin kuin päiväkirurgia, niin niitä kriteerit ja sitten se niin kuin lääkäri kotiutuu hänet ja sen jälkeen hän pääsee kotiin. Siitä se oli se mun ja mä oon saanut niitä kaikki tiedot siihen niin kuin terveyskylän.fi-sivulta, että sieltä jos tarvii lisää tietoja, sieltä se niin kuin hän löytyy. Kiitos oikein paljon.